No heissan, hei, katsellaan tässä videossa niin ilmaisia kuvapankkeja, semmoisia kuvapankkeja, mistä sä voit ladata ilmaiseksi kuvia niin kaupalliseen ja omaan käyttöön. Ja nimenomaan niin kuin 5 sellaista kuvapankkia, mitä mä oon tottunut niin kuin eniten käyttämään, mitkä mulla on aina selaimessa auki välilehissä, koska mä käytän niitä niin paljon. Esittelen semmoset mestat tässä videossa. Yeah, mahtavaa. Pistä kanava tilaukseen, jos haluat tämmösiä videoita joskus jatkossa lisää. Kiitos, jos niin teet. Yes, aiheeseen. Eli 5 ilmasta kuvapankkia, jota mä käytän eniten, on unsplash.com, pixabay.com, pigjumbo.com, stocksnap.io ja pixels.com. Ja nämä on semmoset mestat, mitkä mulle on niin kuin vuosien saatossa ajautunut olemaan aina tuossa selaimessa auki. Jostakin syystä, ja niitä syitä voisi olla, vaikka että niistä löytää erittäin hyviä kuvia, ja sä voit käyttää niitä kuvia ilmaiseksi mihin tahansa tarkoitukseen, ja tossa on, noissa kaikissa on mukava käyttöliittymä, helppo, selkeä, yksinkertainen, ja niin. Sehän on tietenkin pääasia, että aina oon näistä mestoista löytänyt kuvia, kun oon kuvia tarvinnut ja niitä lähtenyt etsimään. Ja se, mihin mä tarvin noita ilmaisia kuvia, on kun mä kirjoitan blogia, ja joskus myös harvemmin noihin videoprojekteihinkin tarvii ilmaisia kuvia, kuvituskuviksi ehkä. Okei, ja lähdetään katsomaan näitä kuvapankkeja läpi. Ja yhden asian, minkä haluan niin kuin heti selventää pois alta, on lisenssit. Koska joku siellä kuitenkin miettii, että no hei, voinko mä nyt käyttää näitä siihen tarkoitukseen, mihin mä haluan näitä kuvia. Niin katsotaan jokaisen näistä paikoista niin kuin nämä lisenssit heti ensimmäisenä läpi, niin onpahan se asia niin kuin ainakin niin kuin selkeä. Okei, ja ensimmäisenähän me ollaan täällä unsplash.comissa. Ja tällä unsplashillähän on semmonen niin hauska, erittäin simppeli slogan ainakin oli. Elikkä lataa nämä kuvat ja tee mitä haluat niillä kuvilla. Niinku suomennettuna semmonen slogani on ollut. Eli kertoo näistä kuvista oikeastaan kaiken. Elikkä voit tehdä niillä mitä haluat niillä kuvilla, mitä sä täältä löydät. Mutta jos katsotaan ihan niinku lisenssiä, niin tässähän on lisenssi. All photos published on Unsplash can be used for free. You can use them for commercial and non-commercial purposes. Ja sun ei tarvi kysyä lupaa tai antaa niinku kiitosta sille kuvaajalle, niinku, jos sä näitä kuvia käytät. Toki kiitoksen antaminen on aina niinku arvostettua ja niinku hyvä juttu, jos niin teet. Mutta ei ole välttämättä pakko. Sitten katsotaan Pixabayn lisenssiä. Voinko käyttää kuviasi? Voit kopioida, muokata, jakaa, käyttää kuvia myös kaupallisen tarkoituksen kysymättä erillislupaa tai antamatta tunnustusta kuvien tekijälle. All right, siinäpä tuo lisenssi oikeastaan niin kuin oli, eli voit käyttää mihin haluat. Sitten mennään Pigjumboon. Voinko käyttää kuvia kaupallisesti? Esimerkiksi asiakastöissä. Voit käyttää. Kaikki kuvat ovat niin kuin ilmaisia, voit niitä käyttää missä vaan, mutta pidän mielessä muutama seikka. Esimerkiksi semmonen seikka, että jos niissä kuvissa on jotakin rekisteröityjä brändejä, logoja tai muuta, niin ei niitä kannata niinku väärinkäyttää semmosia kuvia, elikkä niinku ei kannata tietenkään harrastaa sellaista toimintaa kautta käyttää näitä kuvia niin, mistä niinku aiheutuisi jotenkin haittaa noille kuvissa näkyville brändeille tai logoille tai muuta. Ja tää on itse asiassa ihan tosi hyvä pointti, koska tämähän pätee ihan varmasti niinku joka ikiseen kuvapankkiin, mitä on olemassa. Mut joo, kannattaa lukea näitä kysymyksiä, täällä on muitakin tämmösiä hyviä niin kuin esimerkkikohteita, että missä, mitä ihmiset on kysynyt, että voiko mä käyttää tietyissä asioissa näitä kuvia. Niin täällä on vastaukset niihin kysymyksiin. Semmosta. Mennään stocksnap.io ja lisenssi. Heti ensimmäisenä Stocksnapissa on CC0-lisenssi. Ja mitä se tarkoittaa? Että voit ladata kuvan, käyttää sitä missä vaan, kopioida, muokata, jakaa. Ja voit käyttää kuvaa omissa ja niin kuin asiakastöissä. Alright, ja siirrytään viimeiseen, eli pexels.com. Ja Pexelsin lisenssisivulla ollaan. Ja mikä on sallittua Pexelsin kuvilla? Kaikki kuvat ovat ilmaisia. Kiitoksen antaminen ei ole niin kuin vaadittua, mutta on kuitenkin niin kuin arvostettua, että jos annat kiitosta sille kuvaajalle, totta kai. Voit muokata kuvia miten haluat ja niin kuin käyttää niitä missä haluat. Alright, tämmöisiä lisenssejä näillä on. Ja toki lue itse oman ymmärryksesi mukaan nuo lisenssit tuolta vielä läpi. Tämä on mun ymmärrys näistä, mutta nämä on pyritty tekemään noille sivuille varsinkin niin erittäin selkeäksi se, että missä käyttötarkoituksessa sä saa näitä kuvia niinku käyttää. Mutta ei pitäisi olla ongelmaa, varsinkaan niinku näiden kuvapankkien suhteen. Mulle ei ole ainakaan tullut koskaan mitään ongelmaa. Ja se, miten mä annan yleensä kiitosta näistä kuvista, on, että kun kirjoitan jonkun blogiartikkelin, niin joko mä laitan siihen kuvan alle suoraan kiitoksen, tai johonkin sinne artikkelin alaosaan, tai sitten mun koko blogin niinku sivuston
alaosiossa eli footerissa on yleensä niin kuin muutama näistä eniten käytetyimmistä sivustoista, niin siellä on suoraan linkit niin kuin näihin paikkoihin. Mut joo, nyt kun on tämä lisenssiasia hoidettu niin kuin pois alta, niin katsotaan ihmeessä, että minkälaisia mestoja nämä on ja mitä ajatuksia mulla näistä paikoista on. Alright, ja ensimmäisenähän meillä on niin kuin Unsplash tässä. Tämähän on yksi suosituimmista paikoista, niin kuin mistä voit ladata kuvia käyttöösi. Ja nämä on tosi hienoja, tyylikkäitä ja ammattimaisia nämä kuvat, mitä saa niin kuin Unsplashista. Se hyvä puoli tässä Unsplashissa on, että nämä kuvat, mitä sä täältä voit ladata, niin on tosi isokokoisia. Eli klikataanpa vaikka tosta ja katsotaan info tuolta. Niin tuolla näet Dimensions 6720x4480, elikkä nämä on tyyliin alkuperäiskoossa nämä kuvat, niinku resoluutioltaan. Kun taas joissakin kuvapankeissa niin on nähnyt, että kuvia saa niinku ilmaiseksi ladattua vaikka Full HD-kokoisina tai 1280x720. Elikkä niinku periaatteessa pieninä. Toki ne sopii niinku nettisivuille hyvinkin, mutta ei saa näin isoina kuvina ladattua. Tämähän on niinku hyvä jälkikäsittelyn kannalta tämmönen kuvan iso kokoisuus, elikkä sulla on varaa enemmän tehdä tolle kuvalle niinku jälkikäteen, skaalata sitä tai editoida tai muuta. Ja itse asiassa tää on yksi syy kans, miksi niinku nää on mulla top 5 listassa nää kuvapankit, koska sä saat ladattua tällaisia isoja kuvia myös tuolta Pexelsistä, Stocksnap.io:sta ja PicJumbosta. Täältä Pixabaystä niin sä saat ladattua näitä kuvia ainoastaan tohon Full HD-kokoon asti niinku kirjautumatta. Mut jos sä haluat ladata sitten tän kuvan, tän isoimman kuvan, niin sit sä joudut tekemään tänne Pixabayhin ne tunnukset. Mut joo, palataanpas tälle sivulle vielä takaisin. Unsplashihän toimii erittäin simppelisti, sen kun alat scrollaamaan hiirellä tästä alaspäin, niin löytyy paljon kuvia. Otetaanpa yksi esimerkki tuota etsitoiminto, elikkä vaikka computer. Niin mitä löytyy? No löytyy tietokoneen kuvia, 32 000 kuvaa, mihin on tägätty jollain lailla computer, ja tästähän näitä voisit alkaa niinku selailemaan. Joskus löytyy semmosia kuvia aina, että mitä on itsekin käyttänyt, niin joiltakin muiltakin sivustolta, että sehän näissä ilmaisissa kuvapankkeissa on vähän niinku huono, että koska näitä on niin paljon näitä ilmaisia kuvapankkeja, ja ihmiset niitä käyttää tosi paljon, niin sit saattaa niinku löytyä sellaisia kuvia muiden sivustoilta, mitkä on myös niinku vaikka mulla käytössä tuolla blogissa. Niin saattaa tulla semmosia tilanteita vastaan, niinku kun nettiä paljon selaa. Mut joo, tutkaile ihmeessä itse enemmän Unsplashia, se on erittäin vahva suositus multa. Ja seuraavanahan meillä on tässä Pixabay. Tää on aina välilehdessä tosiaan mulla ja löytyy kaikenlaisia kuvia kaikenlaiseen käyttöön. Ja se mihin mä tätä Pixabayta monesti käytän, niin on kun tarvitsen tonne blogiin vaikka niin kuvamanipuloituja kuvia tai abstraktimpia kuvia tai fantasia-aiheisia kuvia, niin täältä löytyy sellaisia. Elikkä jos tuohon kirjoittaa, että fantasy, näin ja painetaan enteriä, niin pitäis löytyä vähän tämmösiä niin kuin erikoisempia kuvia ja niin kuin muokattuja, kuvaa manipuloituja kuvia. Esimerkiksi jos tätä nyt selaa alaspäin, niin täältä Pixabaystä löytyy tällaisia. Aika paljon. Tuokin on mulla jossakin blogiartikkelissa tuo kuva. Tuota kuvaa on käyttänyt jossakin. Ai niin, tääkin kuva on mulla jossakin blogiartikkelissa käytössä, muistaakseni. Mut joo, pointtina, että täältä löytyy siis tämän aiheisia kuvia. Ja siksi haluan tästä mainita, koska monesta muusta ilmaisesta kuvapankista niin ei löydy tällaisia kuvaa manipuloituja kuvia ihan hirveesti. Sen on niinku huomannut. Elikkä jos mä haluan niinku tän aiheisia kuvia etsiä, niin mä meen tyyli aina heti ensimmäisenä tonne Pixabayhin. Esimerkiksi tuolta Unsplashista, niin sieltä esimerkiksi ei löydy taas niinku tämmösiä kuvaa manipuloituja kuvia ihan niinku kauheesti. Tai voihan se vika olla mussakin, että mä en sitten vaan niinku osaa etsiä niitä, mutta se on sit sellaista. Ja jätetäänpä Pixabay rauhaan ja hypätään tonne PicJumboon. Eli PicJumbohan on tämmönen, Beautiful Free Stock Photos, yes, mahtavaa, sieltä löytyy kuvia, jos etsitään vaikka tuota perus computer. Näin, niin löytyy kuvia, ja niin kuin jo nähdään, niin tuo kuva me taettiin nähdä jo täällä, melkein sama kuva on täällä Unsplashissa. Okei, yes, mutta löytyy kuitenkin niin kuin vähän erilaisia kuvia täältä. Tästä PicJumbosta niin mulla nyt ei oo sen kummempaa mitään niin kuin erityistä sanottavaa, vaan tää on hyvä lisää näitten muitten kuvapankkien joukossa, mistä aina välillä löytyy hyviä kuvia. Okei, voit tutkia itse PicJumboa lisää.
Sitten seuraavana stocksnap.io. Tämähän näyttää tältä. Erittäin selkeä mun mielestä tämä käyttöliittymä tässä. Ja voit alkaa heti tutkailemaan näitä kuvia. Ja jos katsotaan tosta taas perus computer. Okei, täältähän löytyy paljon enemmän niinku tällaisia niinku PC-komponentteja sitten jopa täältä pestasta. Ja, mutta on myös näköjään samanlaisia kuvia kuin noissa muissa. Mutta vähän myös eri kuvia on tietokoneesta. Sitten semmonen pikku nippelitieto, niin kannattaa kokeilla ainakin tuota. Eli kun etsit jotakin täältä, vaikka nyt computer, niin mä laitan tosta aina yleensä, että downloads. Eli niin kun latauskertojen mukaan laitan nämä kuvahakutulokset tähän. Niin sitten sä näet niin kun ladatuimmat kuvat. Ja jos voi jollain lailla niin kun yleistää, niin nämä on ihan hienoja nämä ladatuimmat kuvat kyllä. Koska jostain syystähän ne on suosittuja, ne kuvat. Mutta sitten myös siinä on taas se kääntöpuoli, että ne on sitten joka paikassa niin kun käytössä, ne kuvat. Mut joo, ihan vaan tiedoksi, että jos et huomannut tätä niin kun filtteröintimahdollisuutta täällä. Alright, ja viimeisenä meillä on Pexels, ja täältä löytyy noin yleisesti ottaen erittäin hyviä kuvia. Ja perinteiseen tapaan niin selataan pikkasen alaspäin, katsotaan minkälaista kuvamatskua alkaa tulla. Ihan hienon näköisiä kuvia kyllä, ei mitään valittamista. Ja etitäänpä sitten ihan, että computer. Noin, ja katsotaan mitä tulee, tämmösiä kuvia löytyy. En nyt ainakaan äkkiseltään muista, että oltais nähty hirveesti tällaisia kuvia niin kuin noissa muissa. No toi muistuttaa vähän se noita aikaisempia kuvapankkeja. Mutta muuten niin ihan jopa erinäköisiä kuvia on täällä Pexelsissä. Ihan jees vaihtelua. Mut joo, lyhyesti kertoen, niin tämmönen on Pexels. Ihan hyviä kuvia täältä löytyy. Niin kuin näistä muistakin kuvapankista, mitä ollaan tässä katottu. Ja. Niin kuin tässä on nyt vähän nähty, niin kuvapankeistahan löytyy siis välillä täysin samoja kuvia, samanhenkisiä kuvia ja sitten myös niin kuin täysin erilaisia kuvia. Joten mun tyypillinen tapa esimerkiksi etsiä näitä kuvia on, että mä tsekkaan kaikki nämä kuvapankit läpi ja etin about samoilla hakusanoilla niitä kuvia. Ja jossain kohtaa mä yleensä löydän sen kuvan, mitä oon ikinä etsimässäkään jostakin näistä kuvapankeista. Mut joo, tämmösiä kuvapankkeja metsi on tottunut käyttämään. Nää on tosiaan semmoset top 5 kuvapankkia, mitkä mulla löytyy aina selaimen niin kuin välilehistä, koska mä käytän näitä niin paljon. Ja kuvapankithan itsessään niin kuin ei lopu todellakaan tähän, että niitähän on tosi paljon. Ja mäkin on tonne mun blogiin kirjoittanut 19 kuvapankista on kirjoittanut tonne mun blogiin. Ja jos nopeasti näytän ne artikkelit, niin tässä on periaatteessa nämä kuvapankit, eli 5 kuvapankkia, josta voit ladata näitä kuvia ilmaiseksi omaan käyttöön. Ja periaatteessa tässä artikkelissa on just nämä kuvapankit, mitä mä tässä videossa oon esitellyt. Ja sitten siitä meni vähän aikaa eteenpäin, niin löytyi vielä 8 laadukasta kuvapankkia, josta löytyy kuvia samankaltaisesti kuin, niin kuin näistä, mitä on tässä esitellyt. Ja niin kuin vähän muihinkin eri tarkoituksiin löytyy kuvia tämän artikkelin kuvapankeista. Muun muassa niin kuin ruuista erikseen on tämmöinen niin kuin oma kuvapankki tässä esimerkiksi. Sitten vielä niin kuin tämän vuoden puolella kirjoitin 6 ilmaista kuvapankkia, vieläkö näitä riittää tämmöisellä otsikolla, niin artikkelin, jossa on sitten viimeaikaiset löydökset niin kuin ilmaisista kuvapankeista, mitä on tullut vastaan. Mutta tämmöistä käy ihmeessä täällä mun blogissa lukemassa lisää näistä, jos tämmöiset aiheet niinku kiinnostelee. Pakko vielä mainita, jos sua kiinnostaa videoeditoinnin aloittaminen Adobe Premierellä, niin mä tein tänne mun YouTube-kanavalle semmoisen 1,5 tunnin mittaisen tutoriaalin, missä mä kerron Adobe Premieren perusteet ja miten mä sitä ohjelmaa käytän, miten mä oon sitä tottunut käyttämään. Sen takia siitä videosta tuli niin pitkä, mutta se on kuitenkin niinku täynnä asiaa, siinä ei ole yhtään taukoa siinä videossa, eli tiukkaa sisältöä on kuitenkin se koko 1,5 tuntia. Mutta jos sulla on joskus aikaa ja haluat niinku opetella Premierea käyttämään ja suomenkielistä tutoriaalia haluat katsoa, niin kato ihmeessä se video. Niin osaat ainakin jotakin Premierestä sen jälkeen. Toivottavasti. Tää video alkaa niinku pikkuhiljaa olemaan tässä. Tässä oli nyt mun 5 suosituinta kuvapankkia. Ja kysyisin, että mitä kuvapankkeja sä oot tottunut käyttämään. Kommentoi ihmeessä tohon videon alle. Mut joo, kiitos kovasti, että oot kattonut tätä videota tänne asti.
Toivottavasti oot oppinut siitä jotakin tai tullut jotakin uutta infoa. Minä oon Johannes, seuraa mua Instagramissa ja YouTubessa ja tuolla blogissa. Ja palataanpa asiaan.